Häät pilalla, osa 2. 2 tunnin seuraava päivä, häi. Uusi hääpäivä siis. Anteeksi. Anteeksi eilinen, jos hän tuli. Anteeksi eilinen silmäleikkaus. Ihan sama kuin tässä. Nämä. Missä minä ääni? En tiedä. Hänet pitää etsiä. Kun he löysivät Maxin. Ai Max. Rakastat aina mamman kanssa sikaa. Joo, rakastan. Mitä mä nyt aion? Mennäänpä suurin asiaan. Max, tahdotko ottaa neiti Sanna-Marian vaimuksesi? Tahdon. Neiti Sanna-Maria, tahdotko ottaa Maxin aviopuolisoksi? En tahdo tuota Pettoria. Hän pussaili siskoani. Sillä lailla. Hyvä Max. Max, mä en ois ikinä uskallanut sanoa tollasta sun tyttöystävä. Ja vielä mun paranten. Sä et enää eikä toi olla mun veli. Mä en tunne sun. Mun veli rakasti tota tyttöä, joka lähti itsekin pois. Mun veli ei pettänyt sitä ikinä. Sä senkin lehmä. Siitä sait senkin lehmä. Max, sulle käy samalla lailla. Sä et oo hyvä veli. Et oo ikinä ollutkaan. Mä aion etsiä sille paremman paikkeuksen kuin sä, senkin sikalehmä. Mikä mä tuun? Täällä on kyllä. Täällä Ruotsilla. Niin. Jatkuu ensi jakso.